Terve taas kaikille. Ja tämä on minun ensimmäinen videoni. Ja. Mitenköhän tässä käy? Ja mä pelaan Xboxilla ja nyt katsotaanpas, vaihdetaan ukkelia ja laitetaan ihan Steve. Tämähän kaikki pitäisi tuntea. Ihka oikea Steve. Noniin, hyvä. Hei. Tämä on vaan ihan pikku. Mitä? Hei. Tähän me synnyttiin hienolle kylärakennuspaikalle. Ai niin, piti kertoa, että rakennetaan kylä. Tää on siis joku monttu keskellä mitä loputonta. Tää. Onko? Ei oo, melkein nurkassa. No, tallennetaanpa tämä kohta. Noniin. Lataa. Tää alkaa ärsyttää. Tää mun kone on niin hidas. Siis mä pelaan nyt Xboxilla. Ja. Tää videolaatu näyttää vähän erilaiselta, koska minä kuvaan tabletilla telkkarista. Niin, älkää ihmetelkö, niin se vähän tuntuu jollekin. No niin, nyt se latas. Hyvä. Nyt aletaan vaikka puuta. Milkainen talo me rakennetaan? Se on vaan, että täältä ei löyä lampaita. Pitkä puu. Ouch. Tukitaanpas tämä vesi tästä. Jaha. Tuota löytyy rautaa heti. Ja lampaiden ääni. Toivottavasti me löydetäänkin niitä. Ei hei. Sillä yrittää laittaa rästinlepulle ja vetää puun tuohon. Ei kei. Ja sitten toi. Me mennään tutkimaan. Oho, mehän aloitettiin heti kaivoshommalla. Se on mainio juttu. No niin, tilakkaa mun kanavaa. Tilakka. Tahdon sitä, että te tilaatte sen. Muuten teille tuttu. No ei edes sentään. Ei sentään turpi, mutta. Dep. Mutta, joi. Noni, mene. Tee tikkuja. Sitten tee. No, sitten tee kivi. Ja sitten mennään raudan tykö. Sieltä näistä tulee tää rauta. Joo, ihan hyvä summa. Yleensä Xboxilla tulee, jos eihän tuoltakin löytyy. No hyvä. Tätä rautaa heti tuli alussa näin paljon, mitä vitsiä. Lammas. Nyt sinusta tulee kuolla. Hyökkään
kimppuun sitten sinusta munssia. Kun enpäs teekään. Sinusta saa. Niin tee. Ihmettekäs taas se meidän se oli vaan tuomonen. Ei muuten oo yhtään zombeja tullut. Milleköhän mä laitoin? Peacefulille vai? No, nytpä tehdään nämä ja nyt mennään etsitään se lammasta. Paljonko sä antat? Idioo. Et antanut kuin yhden. Sä oot ihana. Koet anna yhden villan. Ei sulullista, äiti. Lampaat ei anna kuin yhden pikku paska. Ei ooks täällä mitään muuta? Kivialue. Ja mitä siellä syö. Syö nyt, niin mä oon hyvin iloinen sinulle. Mitä ihmettä sulle tapahtuu? Syö, pikkulammas. Minä on makeaa ruohoa. Syö. Mutta nyttenpä sulle kana tulee hyvä henkipaikka. Höp. Noin. Tadaa. Käydäänpä katsomaan täältä päin. Löytääkö täältä lampaita? Tuolla lammasta. Villa. No jos mä puhun nyt vähän mitä ihmettä. 2 creeperiä. Jee, sä antat 3. Parempi kuin 2. No, tapoin lehmän, onneksi olkoon. Mene. Siitä samalla. Eikö täällä kuulu spideria? En tiedä. Aha. Sehän kuuluu tuolta tietenkin. Eikö se ole vieläkään syönyt? Hyvin pahaa poika. Et ole pelkään syönyt villoja. Villoja? Mitä vitsiä mä puhun oikein? Et ole vielä syönyt villoja. No. Et ole vielä syönyt villoja. Niin se taloon me voisi tulla. Se olisi vaikka jos zombi. Mitä vitsiä? Miten nää vaan tähän nyt syntyy yhtäkkiä? Ihmeellistä kun zombi vaan syntyy tuohon mäillä. Zombi tuli Kyläilemään. Osa 1. Lammasen mä. Tuliks mä tuolta? Vissi. Ne. Mitä mun pitäis tehdä? Mä kato tätä kiiveä tästä. Mikä on nukkumispaikka? Vois tulla vaikka tänne. Paljonko tätä videota on kestänyt? Katsotaanpas. Joo, tämä video voi kohta jo olla tässä näin. Ja. No. Mitäköhän muuta vois sanoa?
mä voisin sanoa, että ihan pian, että eipä. Eipä. No, heipä hei.